Tervetuloa Aleksin alakartti-osioon. Tän osion korkkas. Mitäs Juti putoilee siinä? Alakartti, no niin. Alakartti. Osion korkkas, päävalmentaja Jukka Jalonen. Nyt on vuorossa Jutille 10 sanaa. Juti kommentoi, mitä tulee ensimmäisenä mieleen. Muutamalla sanalla, muutamalla lauseella. Onko Juti valmiina? Aina. Tampere. Pääkaupunki. Helsinki. Pääkaupunki. Kanapasta. Kala toimii. Aina. Saksa. Papukaijanen. Hauki. Saukkonen on loistava jätkä, jota on kiva narjata. Raimo Helminen. Kaunis. Pispalan portaat. Pääkaupunki. Suomalainen nainen. Sitten jatka lausetta, minusta piti tulla isona. Vako joku jäädät loholi. Tähän on hyvä päättää. Kiitoksia Juti. Kala Toimii. toimii. Toimii.